Elikkäs mitä nyt kaikille ja nyt mä ajattelin näyttää teille mun meikit. Elikkäs, no niin, aloitetaan. Eli no, tässä ei oo paljon meikkejä, mutta ihan ekassa siinä kun tämä alkaa on toi webcammax.com. Eli siis menkää sinne ja siis Googlen kautta voitte mennä sinne. Ja sitä kautta te voitte sitten, se on sen takia siinä, koska se nyt on siinä, koska mä laitan aina aluksi tommonen. Ja niin se on sitä varten, että voi vaikka käydä tekemässä jotain siellä tai siellä voi tehdä jotain videoita. Siellä voi vaikka muokkailla videoita tai jotain. Mutta mä nyt ajattelin kuitenkin näyttää teille äkkiä nämä meikit. Eli musta näitä ei oo paljon, eikä näitä oo vähän, mutta kuitenkin näitä on jonkun verran. Ja tässä on vielä mun meikin puhdistusaine, että sitten tiedätte, millä meikin puhdistusaineella minä puhdistan meikit. Mä olen siis jo meikannut, eli mä oon laittanut väriä puhdistusaineja hetken, eli mä oon meikkityyppi. No aletaan nyt ihan ekaksi vaikka kuulikiiloista. Eli mulla on tämmöstä perus glitteri tämmönen. What Unwield. Tämmönen, en muista mistä tää on. Ja 6 milliä. Tämmönen. Tämmönen. Sitten mulla on huulipunainen, joka on todella vähissä. Tää on tämmönen tummanpunainen. Ja tää on tämmönen. Tätä on niinkun tosi vähän. Ja näin. Ja tää sitten tää sävynumero on Savvy on Bloom Reflecton 360. Sitten 4. maaliskuuta. No näyttää 4. maaliskuuta. Sitten mulla on ihan perus I love myself with I want you lip gloss. Tämmöstä voittamolta. Sain tän joskus mun kaverilta. Tää on siis tämmönen kuulikielulta. Mut mä näytän sitten joskus mun häpynetet sitten. Ja sitten mulla on tämmönen Sweet Swan en mä tiedä, mutta tää on tämmönen. Eli näyttää täs pinkiltä, siitä ei tuu oikeesti pinkkiä väriä. Tästä ei tuu oikeesti pinkkiä väriä, mutta niin. Ei nyt näin tule. Ja tää on ihan perus läpinäkyvä. Sitten on tämmönen muslissipaletti. Eli tää on tämmönen. Tää on tämmösessä muslinssipakkauksessa. No siis me laitamme 4. Nää kaikki on seppälasiä. Eli tämmöset 4 ja tosi kivat musta. Ja mä en tykkää hirveästi tästä. Mutta tulipahan ainakin tästä tuissa, voi tehdä jonkun kamalan meikin. Ja tää on mulla ollut ennestään, tää on ollut todella kauan mulla, joten tästä on vähän lähtenyt tekstiä. Mutta ja mä sanoin, missä eli tää vanhan on E568. Tämmöstä ruskeata. Sitten on tää
Tämmönen tää on vähän tämmönen iltapäivä. Tai no. Eihän tää oo ihan värinen, mutta tämmönen. Ja tän numero on E570A. Berry Burst, että tää on siis Berry Burst. Tää on E568 Brown Sperry. Tää oli siis Berry Burst. E570A Berry Burst. Sitten tämä on E566 Starberry Light. Sitten on E564A Crazy. Sitten siinä oli kulkilät ja ne on tämmöisessä laatikossa. No, tää on oikeesti joku mikrokori. Tästä teille joku mikrokori. Nyt mä en käytä sitä mikrokorina. Huulerasvat on tämmöisessä paketissa. Tai tämmöisessä. Mulla on niitä enemmän, mutta jotkut on hukassa. Otetaan vaikka purkki huulerasvoista. Eli on Leaf Cloverberry. Tämmönen. Mä en tästä yhtään, mä voisin yhtään. Jollekin, mä en oo käyttänyt sitä, mutta vaan 2 kertaa. Mä ottanut sitä. Tän montakin kertaa pienempään tykkäsin tästä ihan kauheasti. Semmonen sitten on tämmönen Justin Clip Balm Face Aqua. Tämmönen, tää on tosi hyvä. Ja on tän verran. Niitä. Ja että oikeasti hoitaa hyvin. Ja sitten on 3 Lipsmackersin nää on parhaimmat. Eli Coca-Cola Vanilla, ei kun Coca-Cola Vanilla ja Sprite. Sprite on vähän mennyt jo mun riksariin. Sitten on Gien Classic tämmöstä. Otetaan tän verran. Mä oon käyttänyt tosi paljon, mutta en hulpua jo pirkka. Tätä annan vaan tän verran enää. Tällä hyvästi. Ja sitten tää on kamalin varmaan tästä koko mun jutuista. Spectran tämmönen. Tämmönen. Ja sitten Hello Kitty. Tää on ollut mulla jo varmaan 6-vuotiaasta asti. Tää on muuten ihan hyvä. Niin, siinä ne oli. Ja tää on ihan perus musta, tää ei mitään mikrokori. Tää mä sain joskus mummilta. Sitten vaikka nyt tän meikipoistoaineen, eli tää on tämmönen mini-purkki. Nivean. Tämmönen. Ja sitten peitepuikko on Claire. En mä tiedä tossa mitä se on. Daily Claire. Tämmöstä peitepuikkoa tai on huulerassa on peitepuikko. Sitten meikkivoide on MBN. Broadway. Hyvä. Ja se on Ilaajasta. Sitten tämmönen peiteaine. Tämmönen. Tähän kuluu semmonen suti tänne. Tänne. Se on tässä. Tämmönen. Mut kun sitten tännekin joka kakkaan. Tässä on 5. Tää on tämmöstä mun Ginatricon
Beauty Face, tämmönen. Ja tää on 02 Matte Diva. Matte Diva. Sitten Ritsari on Natural, lumenen Natural Kooli. Sori, ei näy. Täällä on missään ei näy. No okei, tää on Volume Maximixin Mascara. Ja sitten mulla on verkalettaja, eli tässä on tämmönen, jos on huulikiilto. Mä en oo käyttänyt kertaakaan. Kaveri siis käyttänyt koko ajan. Kun se on meillä. Voisin leikata vaikka tuon. No niin voisin. Sitten mun jää tosta vielä niin jää kiva tommoinen luomiväripaletti. Luomivärejä. Tämmönen. Tästä on mennyt rikki se kansi, joten mun pitää selostaa sen. Siis se kansi sitten Coloricon. Tää ei oo oikeesti tämmönen vuotainen liisin, vaan tää on tämmönen irtonainen. Tässä on ollut semmoista violettia. Ei oo enää. Ja niin, yksi luomiväri jäi iskalle. Joten nyt mulla on vaan tällainen vähän. Sitten lumenen tämmöstä tosi vaaleeta helmiäistä. Jos tuli, tai ei tullut, niin mä sain tän sitten kavereita. Sitten mun sudit. Näin, nyt mulla on tässä jonkun verran, mutta ei kamalasti. Tämän verran vain valuu. No mä näytän näin yksittäin. Eli tämmönen, millä voi laittaa luomiväriin. Tämmönen, millä voi vaikka kans laittaa luomiväriä tai jotain. Tällä mä levitän mun ton. Nyt voitan. Sitten tällä mä levitän mun luomivärin. Tällä mä levitän mun vetypikkoon. Tällä mä levitän kulmin, jos mä haluan. Tää sitten jopa täällä mä häivitän. Sitten täällä mä häivitän kans vähän. Tää on tosi kova. Kulmakynä. Siis kulmaharja. Ja joku kulmakampa. Muuten ei oikeesti mulle tämmönen kappi. Juomapulloa. Sen takia, koska mulla ei oo kunnon hyvä. Siis kun mulla on juomapullo, mutta ei oo kunnon hyvä. Ja nähdään sitten seuraavan videon parissa. Kiitti kun katsoitte. Mut joo. Moikka!